parhaita kavereita on Lahja, Aamu, Liljan ja Lili. Ja mä tykkään itse susista. Ja miksi tubetat? Miksi tubetat? Myös sulle. No, mä itse halusin esiintyä näissä ja niin kuin mä sanoin, tää on ollut mun unelma-ammatti niin ihan lapsesta asti, niin nyt mä esitän totta ja haluan viihdyttää teitä ja katsojia siellä ruudun toisella puolella. Mulla on täsmälleen sama ja mä haluan olla teille tukena. Mä oon itse kokenut kaikenlaista, joten mä haluan olla vertaistukena teille. Laittakaa kommentteihin, mitä teitä harmittaa. Tai joku, joka teitä suorattaa, niin mä luen niitä ja yritän parhaillani vasta, että kaikki osaa olla omanlaisia, minkälaisia ne on. Ulkonäön tai luonteen perusteella älkää tuomitko. Antakaa niiden olla omia itseään ja omanlaisiaan ja olkaa kaikkien kaveri. Myös poikien ja tyttöjen. No sitä mä en yleensä muista, mutta se on totta, kannattaa olla. Henri on siis voittanut jo hymypojan. Kannattaa mennä siikaan, mä ehkä näytän jonkun mini-shortsin siitä. Ja en mä tiedä, tubetan varmaan vasten äsken, mutta niin, että mä voisin viihdyttää ja olla teidän vertaistukena kaikissa asioissa ja auttaa teitä tosi paljon ja antaa teille iloa ja tylsyyteen raikkautta. Entä se, mikä on sun lempiruoka? Sushi? Sitten mennään näihin vähän vaikeampiin kysymyksiin, tai näihin tavallaan vaikeampiin, mutta mulla on siis tää listat. Siis me yritettiin keksiä parhaani mukaan näitä vaikeita. Mutta te voitte ottaa itse kommentteihin, mitä te haluatte kuulla meiltä. Muistakaa 15 likeä, niin me tehdään 24H kylppärissä. Ja 5 likeä, niin me tehdään kakkososa, mutta teidän kysymyksillä. Joo. Ja sitten, jos me saadaan 100 tilaajaa, tää on niin vaikea, mutta please, kertokaa teidän kavereille ja serkuille ja vanhemmille. Niin, jos me saadaan 100 seuraajaa, niin me näytetään mun pikkuveljen naama ja tehdään kakkososa 24H-vesassa, jos tää saa 15 likeä. Itse asiassa kylpyhuoneessa. Niin. Jos tää saa 15 likeä, niin me tehdään, niin sitten kun tää saa 15 likeä, me tehdään se ykkösosa kylpyhuoneessa. Ja sitten kun me saadaan 100 seuraajaa, me tehdään kakkososa. Elikkä silketkää ja jakakaa mun kanavaa ja muistakaa tilata kanava. Nyt vaikeita. Kuka on paras kaverisi? Pitää valita yksi ainut. Onpa. Oi. Mun paras kaveri on ehkä, tai voisiko sanoa Tuure. Mikä? Tuure. Joo, Tuure. Hän sanoi aika hiljaa. Tai no, Henri. Okei, mulla on vähän vaikea valita. Mutta mä en halua loukata ketään, joten kaikki noi on mun bestiksi ja parhaat kavereita. Mut ehkä Aamu niistä kaikista, koska mä oon Aamun kanssa tujut. Mut te kaikki ootte mun bestiksi. Älkää puhutkaa. Ja kenen sun luokkalaisen, jos pitäisi valita yksi tyttö sun kohdalla, kenen oot ihastunut? Jos pitäisi valita yksi tyttö sun luokalta. En oo kyllä ihastunut kenenkään. Mut sun pitää valita. Koskeeko myös kakkosia? Kun meillä on kakkosia. Ei, se on kolmosella. Okay. Ja mä olis varmaan kakkosella. Joo, kerro. Anna nyt tulla. Mä tiedän jo, kenen sä oot ihastunut. Anna tulla jo. Mä oon ihastunut kenenkään. Okei. No sano, kenen sun luokkalaisen tyttö, jos sun pitäisi joku valita. En mä edes tykkää näistä kaikista. Mä sanon vaan randomia jonkun. Vaikka Sessi. Sessi, kiva. Mä otin vaan jonkun. Vai ottiko? Otin. Se on ihastunut Rosa-Mariaan. Moi sä älä jaksa. Sitten kun noitten kaverit vielä katsoo näitä videoita. Ei. Vitsi, ei. Se ei oo oikeesti Ei ihastunut. varsinkaan. Se ei oo oikeesti ihastunut. Tuure, Nuutti, Eemi ja muut. Nyt hiljaa, Maisa. Joo. No niin. Sitten, mikä on Ai niin, Maisa, sunkin pitää vastaa.
kehen poikaan sä oot ihastunut? Koska koinahan ei tunne kauheasti meidän luokkoisia. Mietin, kuka on semmonen hiljaisin. No kaikki varmaan haluaa tätä Pokella. Mut mä en oo ihastunut siihen. Se on jo toinen tyyppi on ihastunut siihen. Mut Pokella. Me tanssittiin sen kanssa nelosten tanssiaisista. Me oltiin parit sen kanssa matikan tunnilla. Se on hauska, mut rasittava. Mut en mä oikeesti. Mulla on jos yksi toinen. Ei oo tavallaan, mutta on. Mä oon ihastunut yhteen toiseen. Joten joo. Se on poika. No niin, eikä se ole väliä. Mikä on tärkein paikkasi, missä olet ikinä asunut ja haluat asua siellä edelleen? Ei unelmapaikka, vaan paikka. Orimattila. Muukin on Orimattila. Koska mä kävin just Timellä. Siellä on ihan sikarauhasta. Siellä on mun lapsuuden koti ja mua alkaa vuosi itketyttää varmaan, kun mä sanoin tänne Orimattila. Ja pääsenkin käymään siellä vähän aikaa, kun mä menen Timillä ja niin. Mullakin on Orimattila. Se on tärkein paikka maailmassa, joka mulla on ollut. Se on niin hieno. Mä asuttiin metsän keskellä maatilalla. No se ei ollut metsän keskellä. Oli. Äiti sanoi, että se oli metsän keskellä. Se oli itse asiassa se oli metsän keskellä kalliolla. Metsän keskellä kalliolla rannalla. Mikä se järvi oli? No joku järvi. Okei. Me meiltä jäi toi loppu kesken, joten me sanotaan nyt hei, kiitos, että katsotte videon. Muistakaa tilata mun kanava, laittakaa kello päälle ja laittakaa tykkäyksiä. Kiitos. Housut sotii! Kiitos, kun katsotte videon. Nähdään ensi videossa. Heippa!